Jeps, nyt ollaan Aurinkolahden kanavalla vai mikä tän nimi nyt olikaan, mutta ei ollut Aurinkolahden kanava, vaan Uutelan kanava. Tätä oli toivottu, että käytäis tsekkaa, löytyykö täältä mitään elämää ja sitten en tiedä tuleeko tällä videolla vai seuraavalla videolla, niin käydään tuolla yhdellä toisellakin kanavalla vielä Kalasataman suunnalla, missä ei ole aiemmin käyty. Mukana on tossa jigivehkeet ja sitten tommonen pitkä mato-onki ja madotkin on mukana, niin lähdetään näillä kokeilemaan. Saadaanko jotain. Periaatteessa jos isompaa ahventa tulee, niin voisi ruuaksikin ottaa. On toi kylmä laukku tuolla autossa. Tässä on vissiin aika matalaa vaan. Taitaa olla tää 5 grammaa vähän liikaa. Paljon tuommoista pikku syöttikalaa tuossa ainakin näkyy pinnan lähellä tuolla. Just tajusin, että tossa on vielä toisetkin portaat ainakin yhdet portaat vielä tuolla. Eihän ne kalat varmaan pääse edes tänne tähän ylemmälle tasolle, niin mennäänpäs vähän alemmas. On täällä ylemmälläkin tasolla kyllä jotain miljoonia pikkukaloja tuolla vedessä. Särkikalan poikasilta näyttää, kyljet vaan vilahtelee. Ja miten ne on sit päässyt tänne ylös. Nyt näyttää hyvältä. Tossa on varmaan hapekasta vettä, niin heitellään siihen jotain ensin. Täältähän pääsee vesiputouksen alta. Tää on ihan täynnä vesikasvia. Oi vitsi. Vähän hankala tohon heittää. Juu, tuo on vähän hankala kalastaa. No niin. Nyt testataan hongen kanssa, että tuleeko mitään. Onko siellä mitään elämää? Vähän hiljaiselta vaikuttaa. Onkohan nyt vielä... Nyt on elokuun vikapäivä. Vähän on viilennyt jo, mutta onkohan täällä vieläkin vesi liian lämmintä. Veden pitäisi olla ehkä jotain 15 asteesta tai
14 asteista. Mutta jos tuolla ahventa olisi, niin ne aivan taatusti kävis kyllä edes kokeilemassa tätä jikiä. Jospa täällä sillan kohdalla olisi kalaa, toivotaan ainakin. Ei tiedä ennen kuin kokeilee. Joo, nyt ollaan tässä Uutelan kanavan alkupäässä jo kuluttu läpi. Ainakaan tänä vuonna vielä elokuun viimeisenä päivänä täällä ei suuremmin kalaa näy. Joku toinen kalastaja tuossa oli pohjaonkimassa, mutta ei ole silläkään kyllä kilissynyt siinä aikana, kun on ollut tässä. Heitetään tää alkupää vielä tästä kanavan suuhun. Ja sitten lähdetään tsekkaa se toinen kanava. Tästä vielä parit heitot. Kyllä tuolla pohjaonkialla kilahti kerran se kello siinä, niin se taitaa tietää jotain, mitä mä en tiedä. Joku kala sillä kävi siellä. Jipulis. Me lähdetään siirtymään. Joku tässä nyt ei ollut kohillaan, kun ei tavoitettu kalaa, ei ollut mitään kontaktia edes, niin voi olla siitä kyse vaan, että ei ole ihan oikea aika. Tai veden lämpötila tässä vielä. Et myöhemmin syksyllä niin voi olla, että tänne kerääntyisi enemmän kalaa. No niin, tässä on nyt tää Kalasataman kanavan alkupää. Mun mielestä tälle ei mitään nimeä ainakaan kartassa ole, niin en tiedä onko muuten mitään nimeä tällä. Katsotaan, olisiko täällä jotain kalaa. Nää kannattaa muurien vierustat kalastaa tarkkaan aina, kun huomannut, että ne ahvenet tykkää hengata täällä reunoilla. No, aika matala. Virtaus tässä käy. Se on varmaan hyvä asia. Onpas todella matalaa kyllä. Oikeesti varmaan joku metri vettä tässä. Kaloja ei vaan näy. Hei jes. Ensimmäinen tarppi. Ei tullut kameralle, mutta tossa jossain melkein puolivälissä keskellä tuntui siinä. Ainakin toivon, että se oli kala eikä mikään vesikasvi. Vai oliko se tommonen? Ei tässä hirveästi mitään kasvillisuutta tunnu olevan, mutta saattoi se tietenkin olla joku. Äskenkin tuntui ihan kuin taas ollut jonkun kalan suussa jo hetken aikaa, mutta
Vesikasvi siellä ainakin on. Ehkä se oli vaan sitä. Hetkonen. Siinä oli kyllä ihan selvä tärppi mun mielestä. Lävitsee. Tuli niinku heti kun tää osui veteen, niin tiedä onks mä niinku harhaluullainen vai? Vähän alkaa lannistaa jo nyt, kun ei yhtäkään kalaa oo tullut. Ei ollut edes kasvillisuuden seassa. Saakeli, mä säikähdin tota lintua. Helvetti sentään. Luulin, että joku iso kala hyppäsi tossa, mutta se oli toi vesilintu, mikä sukelteli. Ehin jo innostua, että no niin nyt täällä on joku kala paikalla. Vähän tän kanavan kanssa vähän sama homma kuin ton Uutelan kanavan kanssa. Et olisiko pitänyt vaan odottaa vähän kauemmin vesien viilenemistä ja sitä, että kalat tulee lähemmäs rannikkoa tai rantoja. Olisiko tämän sillan? Nyt ollaan tässä toisessa päässä menty kokonaan päästä päähän. Olisikohan tän sillan alla nyt sitten jotain mielenkiintoista. Noin, se oli hyvä heitto. Ei oo, niin ei oo. Kertokaa, jos olette käynyt näillä kanavilla, niin ootteko saanut jotain ja milloin tänne kannattaa tulla kokeilemaan. Oho, mikä hitto se oli? Mikähän se oli? Oliks tää kiinni jossain? Jossain tuolla pohjassa vai oliko se kala? Siinä on jotain siellä pohjassa on, mihin toi jää kiinni. Jee, saatiin jotain kalaa. Millään mulle ei tullut mitään, mutta Squirmilla tulee särkeä. Tossa on toi kanava, niin ei me nyt kauas menty siitä. Tässä tän voimapylvään vieressä uittelin, niin annoin vaan olla siellä ja sitten jossain kohtaa kelasin, niin sitten siellä oli se särki. Joo, lopetetaan nyt oikeesti.